Se on morjesta. Sitten taas Formulan pariin ja Barcelonaan. Ja tein tuossa just rengastestin, niin kuin nähdään, niin kuluma on todella vähäistä. Ja meni kyllä todella helposti läpi nyt kaikki nämä testit, mitä täällä oli. Aika ei varmaan ole mikään kovin häppäinen. No 15, ihan ok. Sekunnin tallikaveri nopeampi taas. Mä luulen, että toi on aika realistinen myös aikaa, joissa mä en nyt tehnyt mitään aikaa jo kierrosta laisinkaan tossa. Mutta katsotaan täältä, mä näytän. Niin kuin nähdään, niin on aikamoinen harppaus otettu tuolla me ollaan periaatteessa jo Aston Martinin ohi menty. Mä en tiedä, miksei ole tässä niin kuin noussut sen Aston Martinin ohi, täälläkin näkyy, mutta tässä kun katsotaan, niin me ollaan ihan hyvä kaula nyt kasvatettu tuohon Williamsiin ja otettu keskinippua aika lailla kiinni. Ferrari menee nyt ihan omia menojaan, että ne on kyllä ottanut ison harppauksen ja Mersu on ottanut ison harppauksen, että Red Bullilla on ollut kyllä nyt ongelmia ton auton kehityksen kanssa. Me vedetään täällä nyt quick-versiot näistä. Tää on aika nopeasti nää. Saadaanko peräti yhdessä aikaa, jossa läpi kaikki, kyllä. Aikaa, jossa vaan yksissä harjoituksissa. Kolmosharjoituksiin ei tarvi sitten sen kummemmin mennä edes. Meillä on kaikki nyt suoritettuna. Mennään tosta katsomaan kuitenkin. Kaikki on suoritettu, joten lopetetaan se sessio vaan suoraan sitten siihen. Ja tuli aika hyvät aklaimit kyllä sieltä. Täällä on muuten jotain säätiedotuksia luvattu. En usko, että sataa pilvisenä menee toi kisakin kyllä. Katsotaan mihin riittää. Päästäisikö jopa toiseen sessioon. Tää on muuten hassu tässä. Tää mihin niinku tää automaattiajo loppuu, niin se loppuu tuohon. Tai mun on pakko jarruttaa, mun pitää jarru pohjassa. Muuten tää ei taitu tähän näin. Miettäinen luulis menevän tuolla ihan maisemaan, mutta mä jätän siihen väliin. Nyt lähdetään meidän aikaa jo kierrokselle. Katsotaan miten tää lähtee sujumaan. Menee heti jo mutka pieleen. Tämäkin menee aivan pieleen. Joutuu todella rajusti nostelemaan. Tosissaan ensimetrit softeilla tänne. Ja meikäläinen nyt ajelee. Tänne on tehty paljon tämmösiä korkeampia kanttareita, mistä lähtee auto kyllä saman tien lentoon, jos niihin erehtyy ajamaan. Ja tänne on tullut asfalttia lisää. Mä en tiedä, onko tässä tätä profiiliakin jotenkin muutettu. Jotain uudistuksia ihan tällekin radalle oli tehty, ja sitten mä en tiedä, onko tää sikani. Ei tämä niinkään, vaan onko tämä eri kohdassa ennen.
aika pienet muutokset tässä nyt kaiken kaikkiaan. Katsotaan, mihin toi nyt riittää. Mulla on semmonen olo, että mä kyllä pystyisin tällä kertaa jopa parantamaan tosta. Katsotaan, mikä se tilanne nyt on tohon. 0,7 sekkaa. Ei kai noin niin paljon paranna. Mä luotan, että mä jään tohon väliin. Kerrankin siellä ei ole meidän tallikaverikaan edes viimeisenä. Mä luulen, että tossa viimeisellä kierroksella sieltä porukka kyllä niinku parantaa selvästi, mutta parantaako ne niin paljon, että me tiputtais ulos toisesta? Pahalta näyttää. Ei, nyt mä en kattonut, kuinka monesti me oltiin. Ilmeisesti me päästiin viimeisten joukossa sitten tänne ja mennään sieltä sitten katsomaan, mihin pystytään nyt tällä kertaa. Me oltiin joko 15 tai 16, mutta tähän riittää, että ollaan jatkossa. Katsotaan Haas mennä. Ei ollut koko Alfa Romeo Bottas. Pitää siihenkin nyt taas väliä. Aivan pieleen nämä ensimmäiset mutkat äskeisellä kierroksella. Ja selvästi paremmin tämä. Ja tämäkin paremmin. Vähän etupää puskee tossa. Ei oo pitoa oikein. Tää ei mennyt hyvin. Nyt ei jotenkin uskallus painaa vaan niin kovaa kuin noihin pitäis painaa. Tää mutka läpi tosta. Kyllä parantui, mulla oli 1.21 jotain siinä äskeisellä aikajakierroksella, joten kyllä ihan selvästi nyt aika parani, mutta miten paljon ja mihin se sitten tulee riittämään. Mulla on jopa Verstappenin nopeampi viimeinen sektori. Ensimmäinen sektori on 10 hitaampi, että keskisektorilla mä häviän. Mä en nyt lähde enempää vetämään, nyt oli aika nappikierros ja mä luulen, että tuolta kyllä noin muut parantaa vielä. Joo, me tiputtiin, mutta miten paljon itse asiassa, päästäänkö me ollaan peräti kuudentena sekunti kärkeen. Siellä toinen McLaren tippu Haas, Alfa Tauri. Vettelkin kuitenkin päässyt tonne. Molemmat Red Bullit, Mersut, Ferrarit, molemmat Alpinet. Ja sitten on McLaren ja yksi meidän auto. Nyt on kyllä niinku, heti kun on kuiva keli, tuttu rata, tämmönen tavallaan. Ja sitten kyllä huomaa noin meidän niinku parannukset autossa. Nyt alkaa niinku, tää ei ole ollenkaan niin huono ajaa. Red Bulli edellä. Vai onko toi Alpinen? En tiedä, mutta tapauksessa. Että
pistetään taas semmonen sopiva väli sinne. Red Bulli siellä menee. Läheskään niin hyvin. Joo, ei nyt tää meni aivan pieleen. Ei millään päästä alle yhden kahden yhden aikaan nyt tällä. Ei vaan nyt uskalla mennä noihin jotenkin. Nyt on huono aika. Nyt on todella huono aika. Mä on pakko lähteä uudestaan yrittämään vielä. Siinä ei auta mikään muu. Uutta yritystä vaan sitten. Se meni kyllä niinku sen... Niin kuin mä sanoin siinä jo, se meni se ensimmäinen. Ensimmäinen mutka yhdistelmä jo. Aivan pieleen jo lähtökiitos tästä. Nähdään, niin jäädään jo tällä suoralla. Ei, tää meni taas jo pieleen. Ei nyt vaan osu. Sit siihen. Mä en nyt enempään. Se me jäädään kymmenenneksi. Se on sit se mikä on. Mä oon nyt jo yhdeksäntenä ja kyllä siellä. Joo. Kevyesti viimeisenä ei siinä ollut niinku kahta sanaa jäti todella paljon. Meillä olisi se seitsemänteen tuohon Alonson ajan alle olisi ollut mahdollisuuksia, mutta ei tällä kertaa, mutta ollaan tyytyväisiä tähän. Tässä nyt on ollut pari vaikeita kisaa. Ei, tää oli Ricardokin meidän edellä. Olisi kyllä ainakin aikaa, joissa vauhtia siinä määrin oli, että voisikohan tässä olla mahdollisuudet
mahdollisuudet tota jopa pisteille. Natalie Pinkham joins me. Ja nyt mä en kattonut muuten, missä se Ricardo oli sitten. Tuolla, eikö mä ollut merkattu, että mä olin hävisin aikaa jo sijoituksessa? En ymmärrä. Nyt ei varmaan ihan kauheasti voi lähteä kikkailemaan kyllä tuolla. Tuolla taktiikalla, koska tota, no, me ollaan nyt näin täällä. Voinko me mennä tuolla sit vaan? Kannatti lähteä tuollainen harjoitustartti vetämään tuohon. Okay, so our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tires and work the brakes. We got them nice and warm by the. Tämä on kyllä siis niinku, tää on yksi mun lempiradoista kyllä tää Barcelonan rata, että tässä on vaan niinku, tää mutka on todella jotenkin hankala padille ja tää on vielä hankalempi. Tää on myös moottoripyöräpeleissä todella hankala. Mä en osaa pitää niinku tota tatin asentoa semmosena, että se pysyis optimaalisena. Sit kun siitä päästään hiukan, niin se linja menee aivan totaalisen pieleen ja se mutka on sit niinku siinä. Täällä on muuten joku ottanut nytte. Joku on ottanut tota. Russellilla on joku penaltti siellä, koska tota. Se on vasta 15 ja mulla on siellä 9. Ainakin haluaisin kynsin hampain taistella tota noin pistesijasta. Katsotaan onko se realistista. Tiedä yhtään sit mikä se kisavauhti tulee olemaan. Tämä on nyt ensimmäinen kerta varmaan, kun lähdetään tästä niin kuin tavallaan keskipakasta. Ei todellakaan hyvä lähteä, jätin aivan paikalleen. Yksiä ja siinä Bottas tekee sit virheen. Ei siinä oikein Okonin vauhtikaan nyt riitä. Meidän autokin sopii tälle radalle ihan älyttömästi paremmin kuin mitä tuohon nyt pariin kisaan on istunut. Jumankauta.
jo pahoja kyllä noi kanttarit, niitten yli ei vaan niinku voi tälleen just mennä. Pohjalevy hajoo herkästi ja sit se myös pyörähtää herkästi. Nyt olisi hyvä pysyä tuossa Norrisin kannassa. Tän kierroksen jälkeen saa sitten TRS alkaa availemaan. Ei kannata pysyä. Siinä tulee paha virhe ja Bottas on aivan kannoissa. No niin, Bottaskin meni Oconin ohi jossain välissä. Saa se DRS avata ja Bottas tulee nyt jo ilman takaisin Petiokin. No nyt oli ihan tyhmä. Try to stay with them. We might make a mistake and we could still regain the position. Virheitä siellä täällä, niin sit jäädään. Vaikka se tavallaan optimivauhti olisikin ihan niin kuin jopa todella hyvä tähän autoon nähden, niin ei riitä silti niin kuin toi ajovarmuus ja tasaisuus siihen, että etäisyys pysyy liian isona näihin DRS-alueilla tullessa. Siinäkin koko ajan pienessä luistossa mentiin. Isommassakin. Tarkoittaa sitä, että Ocon on ihan isku etäisyydellä tuolla takana. Taitaa valitettava tosiasia olla, että meidän vauhti ei pisteelle riitä tänäänkään. Pitää tuo Ricardo takana ja se on nyt se meidän tavoite tässä. Ei saada enää edes avata takaisin IP toisin kuin Ocon tuolla takana, joten tässä nyt vaikeeta tulee olemaan. Nyt se lähtee ja
tyre concerns at the moment, just focus on the driving. Lähti tulemaan sit siinä jo ohittamaan. Otin vähän liian lepsusti sen ja pikkasen osuttiin. Mä en tiedä, hajottiko hän jotain autostaan vai ei. Saattaa olla jopa, että hajotti, kun tulee sen verran tiiviiseen nippuun tossa nyt koko letkä tossa takana. Eka kerta, kun toi meni jotenkuten ok. ERS:n avulla kuitattiin, mutta otetaan pikkasen osumaa ja vaurioitetaan oma auto ainakin. En tiedä miten Okonin tilanne, vaurioitettiinko hänen autoaan. Ja tajusin myös just, että en ole taas tällä kerralla kertaakaan tullut varikolle. Se pitäisi aina harjoituksissa kertaalleen tehdä, että tietää miten se hoituu. Alkaa olla renkaatkin aika liukkaa oloset ja ottais pääsee nyt ihan ilmatteeksi karkuun tästä kaikilta muiltakin. Okon ei tosissaan tullut varikolle, eikä oikeastaan kukaan muukaan. Ja tässä oli tässä Okonin tallikaveri, Alonso. Nyt oli loistava. Loistava stoppi. Ollaan viimeisenä radalla olijoista. Täytyis vaan renkaat pystyy nopeasti saamaan lämpimäksi. Nyt vaan ERS:n kanssa yritetään. Yritetään saada vähän vauhtia. Okay, Christian's coming in for his stop. Ei, eteen tulee auto, sieltä tulee Russellkin jopa eteen. Russell is in the pits. Ja Ricardo. Kylmät renkaat nyt.
Okay, good work. Great pass. Okay, some information on Gasly. They've got an issue with their car. They're going to be slow. Okay, gap ahead is 5.8 seconds. Ricardo oli se meidän tavallaan tavoite. Mutta se tulee tuolla jo DRS-alueella niin kuin ihan heittämällä ohitteen, että nyt ei toimi tänne. Meidän toive tämän kisan suhteen. Paitsi onko Ricardolla jotain ongelmaa, koska jäi noin paljon. Magnussen ohitte vielä kymmenenneksi siinä. Me ollaan kuitenkin meidän omalla paikalla takaisin tuossa Bottaksen takana. Mitä ihmettä siellä tapahtui, että Ricardolla oli jotain ongelmaa. Että se jäi siinä suoralla niin paljon sinne Russellin kanssa sitten taistelemaan. Nyt Magnussen taistelee siinä sitten kylmillä renkailla Ricardoa vastaan. Bottas on se 5 sekuntia, se oli siellä varikolle mennessä 4 sekuntia edellä, eli ei me olla periaatteessa niin kuin varikkokäynnin aikana menetetty mitään, että se hitaus on täällä radalla. Kaikki mahdolliset korkeat kanttarit ja me ei kävetä niistä yli, paitsi nyt me pystymme missaamaan tossa. Mahdollisuus niin oli niin muutenkin flashback-tilanne. Nyt on jo Ricardo jäänyt 4 sekuntia. Siellä Magnussen jäi nyt sitten aivan jalkoihin siinä. Onkohan muuten ensimmäinen kisako jo tullut? Ei turva-auto eikä virtuaalisturva-auto eikä itse asiassa osunut meidän eteen edes keltaisia lippuja. Jossain kohtaa toi kisainssi tässä sanoi, että Gaslylla on jotain ongelmia. Okei, nyt siellä on Russell tullut Ricardosta ohitte. Ja ne on ottanut jo sekunnilla mua kiinni. Eli ei taida olla paljon jakoa tossa Russellia vastaan sitten, kun se tilanne iskee. On mennyt aivan pieleen tässä nyt pari kierrosta myöskin. Russell otti sen pari sekkaa sitten kierroksen aikana kiinni ja 1,5 sekkaa menetettiin eteenpäin. Koska tää on nyt viimeinen pistesija, niin tässä on melkein pakko sitten taistella kynsin hampain, mutta en usko, että tulee onnistumaan. Nyt myös kierroksen enemmän ajetut renkaat sitten kuin Russellilla. Nyt on jo DRS:llä ajan sisällä Russell. On ottanut kyllä aivan,
aivan heittämällä kiinni. Okon varikolla me noustaan yhdeksänneksi. Tokoon vielä meni tuohon Ricardon edelle, joten Ricardoa vastaan näyttää nyt vielä hyvältä. On pakko ottaa täältä jo ERS:ää käyttöön. Okay, gap to the car ahead is 6.2 seconds. Ollaan jopa Bottasta otettu kiinni muutama kymmenys. Pääsen kovaa kuitenkaan oo. Jos Russellilla oli jotain ongelmia, se sai sitä penaltia, joka se aika osiin vaihdettu, niin onkohan jotain teknistä ongelmaa, ettei oo auto ihan täysin kunnossa. Mutta Bottasta otettu taas se pari kyttää kiinni. Sitä Russell kantaa, mutta muuten piste siellä sittenkin aika likellä, koska toi kautta se tulee kovaa mun kylkeen. Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace. Rajua osumaan kyllä nyt ja mä en tiedä mikä Russellin tilanne, että menikö sillä etusiipi. Siinä oli paljon, oli mun vikaa myöskin, mutta
mutta tota... Tulee varikolle, eli menetti etusivestä palan. Russellin kisa meni nyt tuohon mun kanssa nahisteluun. Mä en tiedä yhtään miten paljon me menetettiin tota noin suorituskykyä tuohon Jamakeen. Ja mistä toi turva-auto tuli? Se tuli ihan samaan aikaan kun me siinä kolaroitiin. Ensinkö meiltä jotain osia sinne niin vaarallisiin paikkaan vai keskeyttikö siellä joku muu? Tässä on se paha, että Ricardo on meidän takana tossa. Aha, safety car tulee jo sisään tältä kierrokselta. Vaikka ei ole jono kasassa. Erikoinen tilanne. Saatiin letka kiinni, mutta koko letkaa ei nyt sit siis ajateta. Ei, kattakaa mikä suora ero. Ei mitään jakoa. Ricardo jäi yli 8 sekunnin päähän, kun ei ehtinyt tähän letkaan kiinni. Ai nyt joo, vihreä lippu. Eikä se ollut jo tossa. Ricardo on niin paljon perässä ja me päästään tässä DRS-alueella. Ja niin, mutta kun ei tähty DRS-sää käytössä. Täällä on Ocon peräti kaardeilla. Eli nyt ei muuta auto enää oikein käänny, kun se damage vaan on niin iso. Lähtee viimeinen kierros. Kyllä me melkein 9 sijaan päädytään tässä, mikä on aivan loistava suoritus. Ja mä en nyt turva-autolla keksi mitään muuta selitystä kuin se mun ja Russellin tilanteen. DRS ei ehtinyt tulla takas käyttöön sitten kisan aikana enää. Aika erikoista, jos se tuli meidän takia. Sit siinä ei jokin muuta vaihtoehtoa kuin se, että se olisi tullut tota noin jonkun, tai joku osa olisi lentänyt siihen keskelle rataa niin pahasti. Loistava sijoitus. Todella loistava sijoitus. And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
Loistavaa, että saatiin pisteitä nyt sen. Itse asiassa on nyt ensimmäiset pisteet sen jälkeen, kun on vaikeustasoa nostettu. Nyt on niinku ihan kiva vauhti, mutta toki oli nyt tuttu rata, mitä on tullut paljon ajeltua. And now let's take a look at the driver's standings. Well, not the result our points leader would have wanted. Sainz menee ja voittaa. Leclerc saa sieltä yhden pisteen nopeammasta kierroksesta. Natalie Pinkham, come on. Who do you pick? Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat me during the race. However, in this instance, I was more impressed by Max's solid, clean driving throughout the event. It's time to check out the constructor standings. Ferrari continue ihan to extend the gap at the top of the table. There was also se Ricardo, mikä on tärkeä. Kyllä, eli finish race, joo. Noustiin edelle noissa pisteissä. Nämä meni nyt. Nyt oli niinku todella hyvä viikonloppu. Tähän voi olla niinku aivan äärettömän tyytyväinen. Hello. A reporter has asked to interview you. Totta kai me mennään haastatteluun. Thanks for dealing with that. The department appreciates it. Okei, ja sit katsotaan. Sitten toi siihen, mutta sitten mennään katsoa täältä, että pystytäänkö me... Täällä on nyt jotain osaa tullutkin, mutta... 1300, toivottavasti oikeasta aika ison harppauksen. Mutta ilmeisesti tämä on se, mitä täällä niinku kannattaisi. Oli, mutta kun tota ei pystytä tekemään. Joten katsotaan tosta nyt sitten vielä. Konen. Käytettäisiin tohon nyt. Tuija. Pitäisikö käyttää ne kaikki tohon kuitenkin? Paitsi toi on halvempi. Jos mä käytän ton tonne. Toi tulee sitten Kanadan GP:n jälkeen. Noihin meillä ei varmaan mihinkään nyt ei ole rahaa. Niin. Okay. Seuraavaksi tuleekin sitten Monaco, mistä tietää, että siellä ei kyllä ei tule pärjäämään millään. Nyt on menty Aston Martinin ohi tuolla sentään ja Alfa Taurikin varmaan aika lailla ohitetaan ja päästään tuon McLarenin kantaan tossa. Niin. Siitä on ihan hyvä jatkaa, niin katsellaan sitä sitten tulevilla videoilla, mutta se on nyt morjesta.